Morten Boström, Sjundeö IF sekä Juha Puttonen, Jyväskylän kenttäurheilijat. Nuo kaksi miestä ovat siis mukana tuossa miesten kympillä. Mielenkiintoinen tietysti myös tämä ajankohta noin viikko jouluun, kun yleisurheilijat ja ennen kaikkea maastojuoksijat pääsevät pieneen tyhjennysharjoitukseen ennen kuin alkaa sitten joulukinkun syönti. Joo, kyllä tämä yleisurheilu on tullut ympärivuotiseksi ainakin arvokisojen osalta, että tämmöiset Euroopan mestaruuskisat kuitenkin koetaan todella merkityksellisiksi kestävyysjuoksun rintamalla. Vahinko, että me saa Tommi Ekblomin yhteyttä tuonne paikan päälle. Piti saada sinne puhelinyhteys, mutta sitä yritetään paraikaa ja Tommin kertomana sitten voimme kuunnella paikallisia uutisia, kun hänet saamme tuonne linjoille, mutta todella tuossa juniorit ovat juosseet jo omia juoksujaan, eli alle 20-vuotiaat juoksivat 6 kilometriä naisten osalta ja siinä Iso-Britannia oli todellinen hallitsija, otti 6. voiton. Eli kaikki 6 naista, jotka olivat Iso-Britannian riveissä tänään juoksemassa, ottivat nuo 6 ensimmäistä sijaa, mutta hienosti suomalainen Sandra Eriksson tuli 9. tuossa hirvittävässä nurmivellissä. Kyllä, pistäkää nimi mieleen, eli Sandra Eriksson tässä kisassa 9. Se on todella kova, ja kun hänen edellään on siis 6 brittiä ja 2 venäläistä, niin tämä kertoo myös paljon, kuinka kova luokan nuori nainen Sandra Eriksson on. Se on ihan totta. Ja miesjunioreissa, nimenomaan näissä alle 20-vuotiaissa, joita meidän kuva ei tänään tule näyttämään ollenkaan, voiton vei Ranskan mies Florian Carvalho. Norjalainen Sondre Nordstad Muen otti hopeaa ja Hassan Kadhi Ranska pronssia. Eli siinä ranskalaiset olivat todella vahvoja tässä ikäluokassa. Eli Muen, jälleen kerran tuttu norjalaisnimi yleisurheilu kentiltä. Tässä nähdään, minkälaisella radalla tänään juostaan, kun siellä samanaikaisesti Englannin kansallislaulua soitetaan voittajan kunniaksi. Eli taitaa olla nimenomaan nämä nuorimmat miehet. Joo, naiset lähtevät matkaan. Muuta, mitä tässä nyt tulee? 5 minuuttia suurin piirtein. Ja siinä olosuhteita hieman 5 astetta on lämpöä ja kosteuttakin ihan riittävästi. Ja tuulta onneksi kohtuullisen vähän. Naiset juoksevat siis 8 kilometriä ja tässähän on 1000 metrin ja 1500 metrin kierroksia. Eli naiset juoksevat ensin 2000 metrin kierrosta ja sen jälkeen 4500 metrin kierrosta. Ja tässä tulee sitten naisten osanottaja luetteloa maittain. Siellä nämä perinteiset maastojuoksumaat ovat asettaneet monta urheilijaa, kuten tässä esimerkiksi Portugali. Komea lista. Eikä tässä muuten mene kuin vähän toista kuukautta, kun hallikilpailut jälleen myös Urheilukanavalla jatkuvat. Se on ihan totta. Naisten sarjoja nimenomaan voittojen osalta on hallinnut Paula Radcliffe. Hän on ottanut 2 voittoa. Eniten mitalleja on ottanut Jugoslavia, nykyisen Serbian Olivera Jevtic. Hän on saanut 5 mitalia ja toiseksi eniten on ottanut Anne-Mari Sandell. Sandell Hyvärinen nykyisin. Ja tässä on sitten se hetki, jolloin otetaan nämä lämpimät verkkarit pois ja se totuus, se 5 asteen lämpötila nasahtaa naisten ihoille, kun tässä Belgian joukkueen esittelyssä ja sitten brittijoukkue, siellä Helen Clitrow muun muassa radoiltakin kova nainen, hänen numeronsa 131. Joo, täällä Belgiassa juostiin 30. marraskuuta yksi maastojuoksun Euroopan tällainen kapin osakilpailu, jossa Anne-Mari Sandell oli kakkonen Belgian
Dea Heere voitti sen ja eroa oli tuollaiset vajaa 10 sekuntia Dea Heeren ja Sandel Hyvärisen välillä. Ja kolmanneksi tuli Kenian Masila. Siinä Portugali, tässä sitten Espanjan joukkue. Kuusi naista. Aguilar, Martín, Pla, Fernández, Morato, Urbina. Ja myös Hollannin joukkue esiteltiin. Siellä on mukana Hilda Kibet, entinen kenialainen, joka oli maailmanmestaruuskisoissa viides. On muuten Lorna Kiblagatin serkku. Ja sitten Sandel Hyvärinen. Hänen numeronsa 111. Toivottavasti tämä hieno numerosarja tuo sitten myös hyvän tuloksen. Joo, ja kun katsoo tuota ratapohjaa, eli äärettömän raskaat olosuhteet, niin minun mielestäni Sandeli Hyvärisellä on ihan hyvät saumat juuri tällä radalla. Mukana on myöskin Venäjän Gunnara Samitova-Galkina, joka ensimmäisenä naisena alitti esteessä 9 minuutin rajan viime kesänä olympiakisoissa. Siinä juuri kuvissa, vasemmalla puolella. Ja tietysti pitää ottaa huomioon myös se, että Anne-Mari Sandel Hyvärinen on myös erittäin kokenut. Ja tällaiset kisat, ne vaativat myös hieman kokemusta. Siinä Galkina Samitova. Mielenkiintoista nähdä, kuinka hän tällaisessa mutavelissä pärjää. Tässä nähdään etualalla hyvin tämä, minkälaisesta maastosta on kyse. Eli jalka ei pelkästään uppoa, vaan se myös lipsuu vähän sinne sun tänne. Ja katsotaan sitten, selviävätkö kaikki naiset ehjinahoin. Komeassa rintamassa lähdetään liikkeelle. Ja kun matkana on noin tai 8 kilometriä, niin taitetaan mennä sinne noin puoleen tuntiin. Joo, vähän päälle kyllä ehdottomasti. Eniten, täällähän käydään myöskin joukkuekisa ja eniten joukkueen mestaruuksia naisten sarjassa on napannut Portugali. Ottanut peräti 5 mestaruutta ja Venäjällä, Ranskalla ja Venäjällä on 3. Ja kuten tässä nyt kuvassa näkyy, niin Samitova Galkina lähtee heti pitämään vauhtia tuolla kevyellä askeleella, niin varmasti tämä alusta on juuri tuollaisen kevyen askelluksen omaaville henkilöille erittäin hyvä, mutta katsotaan miten tässä käy. Se on kyllä totta, kyllä kevyen näköisesti juoksee, mutta ne kaarteet, ne ovat ne pahat, kuten kohta tulemme näkemään ensimmäinenkin käännös, niin siinä on tuo nurmi jo pettänyt sen verran. Siellä muuten Sandel Hyvärinenkin näkyy ihan kympin joukossa tällä hetkellä vasemmalla. Hyvässä paikassa ja Portugalin naisi oli varmaan 5 tuossa kärkiryhmässä. Eli Portugali on, kuten sanoin, hyvinkin voimakkaasti satsaa tähän joukkueeseen. Sieltä ei ehkä mestariehdokasta löydy tänään, mutta joukkueena tulevat pärjäämään. Puolitoista minuuttia on juostu ja melkoista kurabellia on kyllä tuo alusta ja varsinkin näissä kulmakohdissa, kun mennään, nyt tässä näkyy oikein hyvää kuvaa siitä. Tietyissä paikoissa jopa ihan nilkka peittyy tuohon mutavelliin. Samitova Galkinan jälkeen siinä Ine Monteiro, hänen numeronsa 235, hän on tällä hetkellä kakkosena. Sitten Jessica Augusto 231 kolmantena tuossa käännöksessä, kun Samitova Galkinan johdolla edelleen mennään. Ruotsalaisia mukana on 4 kappaletta, mutta yllättävää on mielestäni se, että ainoastaan yksi ukrainalainen, Tatjana Golovchenko. Luulisi, että sieltä tulee useampiakin kuin ainoastaan yksi nainen. No se on ihan totta, mutta hän on sitäkin kovempi, nimittäin voitti 2006 tämän kyseisen mestaruuden ja tulee taistelemaan varmaan tänään noista kärkisijoista, mutta kuten kuvassa näkyy, hän tuossa vasemmalla hänellä on erittäin raskas askel ja jälleen kerran saattaa olla kyllä liiankin raskas tälle baanalle. Niin, mielenkiintoista on se, että toinen ukrainalainen, nimenomaan miesten puolelta, Sergei Lebid, hänkin oli viime vuonna ainoa ukrainalaismies, mutta otti voiton. Otti voiton ja se oli 7. voitto.
Ja Sandel Hyvärinen on noussut siihen nyt viiden joukkoon, eli erittäin hyvältä tilanne näyttää. Ja saimme juuri kuulla, että puhelinyhteys pelaa tuonne Ekblomiin, joten ehkä tässä vaiheessa, kun kilpailu on vielä alkutaipaleella, voisimme ottaa yhteyden häneen. Tehdään näin. Tehdään näin. Mutta seurataan sitä ennen kisaa. Sande Hyvärinen tässä tällä hetkellä kolmantena kisassa ja erinomaista vauhtia hän on aloittanut. Ja kuten tuossa mainitsit, niin hän on kokenut. Hän ei varmasti juokse itseltään jalkoja alta pois. Mutta melkoiseksi tuo letka on jo venähtänyt, kuten tämä kuva kertoo. Ensimmäisen ja viimeisen välillä alkaa olla tuollainen 150, ehkä 200 metriä. Joo, ja eikä tuo Samitovan Kalkkinankaan juoksu niin hirvittävän helpon näköistä ole, että kun seuraa tätä Portugalin naista tässä vieressä Augusto juoksua, se on paljon helpomman näköistä tällä hetkellä. Ja ainoastaan 4 minuuttia vasta juostu. Kovin kauas kärjestä tässä hommassa ei kyllä sovi jäädä, paitsi viime vuoden MM-kisoissa, kun Kenenisa Bekele hukkasi tossunkin ja jäi sitä laittamaan jalkaa ja tuli sitten takaa, otti kaikki kiinni ja vei mestaruuden jälleen kerran. No, se on Kenenissä se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuudentena. Siinä on muuten myös Hollannin Kibet. Kibet, joo. Kyllä. Hyvissä asemissa ja Sanne Hyvärinen tuolla matalalla askeleillaan pistelee siinä kuudentena tällä hetkellä. Jälleen Samitova Kalkkina on siirtynyt juoksun kärkeen. Jaha, saamme tiedon, että puhelu tuonne Brysseliin on langoilla, eli joukkueen johtaja Tommi Ekblom, oikein hyvää päivää. No, hyvää päivää. No niin, siellä on naisten kisa parhaillaan menossa suomalaisittain hienossa tilanteessa. Sandel Hyvärinen tällä hetkellä neljäntenä, mutta Tommi, kerro ensin hieman tuosta radasta, kuinka raskas se on juosta? No muuttuu koko ajan raskaammaksi, koska juoksijat pehmentävät pohjaa. Joka kierroksella. Et siellä on lähtö suoraan erittäin pehmeässä kunnossa ja sitten on muutama kaare, joissa ei varmaan enää pohjakosketusta saa, että se on ihan velliä, mutta kyllä tuolla 1,5 kilometrin kierroksella löytyy muutama pitävä kohta myöskin, että tämä on maasta juoksien rata. Korkeuseroja ei ilmeisestikään ole hirvittävästi radalla. No kyllä tuossa sellainen varmaan joku 150 metrin loiva nousu joka kierroksella tulee. Ja sitten kun on vielä pehmeä alusta, niin kyllä tämä ihan riittävän raskas rata on. Mites Sandel Hyvärinen, minkälaisella taktiikalla, onko taktiikkaa noudatettu, kun on tuolla kärkiryhmässä nyt tällä hetkellä? No kyllä Anne-Mari on tänne menestystä tullut hakemaan ja ihan varmasti juoksu etenee suunnitelmien mukaisesti ja ihan hyvältä näyttää ainakin tässä vaiheessa. Mitkä ovat joukkueenjohtajan odotukset? No kyllä etukäteen laskin hyvien syksyn juoksujen jälkeen, että 10 joukkoa varmasti ja ei nyt mitalikaan mikään niin kuin super yllätys olisi, että Anne-Mari on päässyt terveenä harjoittelemaan ja sellaista uutta juoksemisen riemua on ollut nähtävissä jo pitkän aikaa. Se on loistavaa. Varmaan ensi kesän MM-kisat ja maraton on yksi tavoite, vai miten? Tällä hetkellä jo, tietysti tämän kisan jälkeen, niin aletaan tähtämään kohti Berliinin MM-kisoja ja tarkoittaa, että keväällä olisi tarkoitus juosta maraton ja antaa näyttö siinä. Hyvä. Tommi, palataan hieman taaksepäin tässä päivässä, eli kun naisten 19-vuotiaat alle juoksivat, niin Sandra Eriksson erinomainen juoksu tänään. Mitä sanot siitä juoksusta? Joo, no sekin oli aika odotettu, että Sandra pohjoismaisissa maastoissa oli omassa sarjassaan ihan ylivoimainen ja sen perusteella lähdin siitä, että 10 joukkoa pitäisi olla hyvät mahdollisuudet ja kyllä se sitten toteutuikin. Eli 9. sija, mutta siinä britit ottivat 16 voiton. Miten se on mahdollista?
No, tuossa vähän spekuloitiin, että uskon, että siellä varmaan on joku tyttöjen projekti ollut käynnissä, että on todella panostettu nuoriin naisjuoksijoihin ja hyvä porukka, niin jokainen vetää toistaan kohti kovempia treenejä ja saavutuksia sitä kautta sitten, että kyllä muut maat saavat vähän katsoa nyt sitten tilannetta ja herätä toimintaan. Joo, ihan varmasti näin on. No sitten vielä muutama sana miesten juoksusta. Poimihan ennakkosuosikit ja miten suomalaisten tilanne, kun tässä naisten kisojen jälkeen näemme sitten miehet? Saisinko tuon kysymyksen uudelleen? Tuossa oli nyt sellainen kohta, että jäi väliin. No, okei, eli miesten juoksun näytämme suorana myöskin. Ja poimi sieltä muutama kova nimi ja sitten suomalaisten toiveet tai tavoitteet. No etukäteen mielenkiintoista on, että Mustafa Muhammed, ruotsalainen ja muu Farah tuolta Iso-Britanniasta ja sitten vielä Tahri Ranskasta. Kaikki ovat olleet Etiopiassa harjoittelevassa 4 viikkoa ennen tätä kilpailua ja kaikki uskon, että ovat 10 joukossa, jos ei mitään suuria ongelmia ole. Ja sitten tietysti Ukrainan 7-kertainen Euroopan maastomestari Lebe on varmasti mukana kärkikahinoissa, että tuosta ryhmästä uskoisin löytyvän kärki tällä kertaa. Okei, ja Morten Boström, Juha Puttonen, mikä heidän tilanteensa on? No eivät varmaankaan ihan kärkikahinoissa ole mukana. Mortenin tilanne on mielenkiintoinen, että tämä on kumminkin varmaan suosi jonkun verran suunnista ja taustasta juoksijaa, tällainen pehmeä pohja, ja hänellä on Jenkeistä kumminkin takana nyt hyvä maastokilpailukausi. Kausi, niin sellainen uskon kohtalaisen hyvään sijoitukseen, mikä kuitenkin tällä tasolla tarkoittaa ehkä jotain 30-40 ja lukua. Selvä, sitä jäämme odottamaan ja tässä alkaa ratkaisua tapahtua nyt naisten kisassa. Kiitos Tommi Ekblom sieltä Brysselistä ja me alamme jännittämään, miten Anne-Marin käy. Selvä, kiitos. Kiitoksia. Ja näin tilanne on se, että Irlannin Mary Cullen, numero 168, vihreä pukuinen. Hän on vasemmalla Augusto, portugalilainen oikealla puolella ja sitten tämä hollantilainen Kibet. Siinä on tuo kolmen kärki ja hieman on Anne-Mari joutunut nyt antamaan periksi. Siinä tuli selvä nykäys tuossa 10 minuutin kohdalla, vähän ennen 10 minuuttia ja tämä kolmikko lähti, varsinkin tämä Irlannin nainen pisti oikein kunnolla pykälää ja hetkessä porukka hajosi. Kyllä, se on täysin levällä, jos näin voidaan sanoa. Toiset ovat vasta tulossa ja toiset menossa. Kuitenkin ainoastaan 11 minuuttia juostu, joten melkoisia eroja tässä maastossa tulee. Ja sieltä tulee tämä kärkinainen Mary Cullen, Irlanti. Ja hänen vieressään on sitten Hilda Kibet, Hollanti. Jessica Augusto on kolmantena. Ja sitten tulee 2-4 kuudentena jaettulla viidennellä tilalla. Tällä hetkellä Anne-Mari Sandell-Hyvärinen. Siinä on yksi portugalilainen vielä välissä tuossa Auguston takana. Monteiro, hän on Ines Monteiro. No, yllättävä nimi todellakin tuonne kärkikahinoihin. No, asiantuntijat varmaan ovat veikanneet myöskin tätä irlannilaista tuohon, mutta nyt on Kibet siirtynyt johtoon ja 3,5 kilometriä on takana. 12.08 ja Anne-Mari on tuossa seitsemäntenä, kun on tällä hetkellä. Tulee tässä vaiheessa kuvissa ja näyttäisi painavan hieman. Hilda Kibet, 27-vuotias, mutta toden totta viime vuonna vielä edusti Keniaa, että näin nopeasti on sitten edustuskelpoinen. Tai itse asiassa viime vuonna, vaan tänä vuonna 2008 MM-kisoissa edusti vielä Keniaa. Ei pitää paikkansa. Kyllähän on varmasti ollut jo... Jo 2007. Ei hän voi samana vuonna edustaa kahta maata.
Mutta joka tapauksessa nopeastihan nämä käänteet tapahtuvat tietyissä maissa. Ja hollantilaisilla on hyviä kokemuksia näistä kenialaisten, voisiko sanoa, värväämisistä. Näin voimme sanoa. Hilda Kibet on nyt ottanut selkeän johtopaikan. Irlantilainen Kallen on pudonnut kolmanneksi. Augusto. Ja Jessica Augusto kakkosena. Sitten tulee Monteiro. Hyvin on Anne-Mari vielä mukana, kuudentena tässä vaiheessa. Kymmenisen sekuntia kärjestä jäljessä. Ja näetkö, kuka siinä välissä oli? Yksi nainen vielä punaisessa asussa. Oliko Morato, Espanjan Morato? Joo, mahdollisesti espanjalainen nainen on kyllä kyseessä. Ja pikkuhiljaa alkaa letka pidetä vaan tässä. On jo otettu, tuossa otettiin kierroksellakin jopa viimeisiä kiinni äsken. Ja tässä nyt näkee, miten joudutaan kikkailla oikein kunnolla näissä kovissa mutkissa, koska nilkka painuu kokonaan tuonne mutaan. Kibet Augusto, sitten Kallen, hänet ohittaa nyt Monteiro. Ja katsopa, onko se Rosa Maria Morato? On, hetkinen. On. On kyllä, joo. Ja sitten. Ja Anne-Mari on seuraavana ja sitten britit, kaksi brittiä siinä ja sitten jälleen hollannin värejä. Näyttää ja sen. Ranskalainen. Duarte on vasta tuossa ja Samitova Kalkkina on. Ei ole tänään hänen päivä. Ei ole tänään hänen päivänsä. Hän on selkeästi Sandel Hyväristä jäljessä. On. Maailman ennätysnainen. Sanotaan noin 15 karkea arvio. Kyllä, mutta nyt on vauhti ihan selkeästi rauhoittunut tuosta vedosta. Luulen, että irlannilainen taisi tehdä kyllä pahemman mokan tuossa äsken. Hän nimittäin oli todella voipuneen näköinen. Kyllä, mutta pistää myös silmään se, että kun katsoo tuolta kärkikuusikkoa, niin Irlannin Mary Cullen on selkeästi nuorin heistä, 26-vuotias. Muut ovat sitten hieman kokeneempia, sanotaan näin. Joo, kyllähän hän vielä tuossa keikkuu pronssissa kiinni. Ja Sandel Hyvärisellä on sellainen 50 metriä pronssitilaan tällä hetkellä. Ja puoli matkassa. Ei olla ihan vielä, mutta kohta puoleen, joten paljon voi vielä tapahtua. Siinä vaiheessa, kun tossu alkaa mudassa lipsua, niin se on menoa. Tämä vaikka onkin ainoastaan 8 kilometrin matka, niin tässä on hyvin paljon samanlaisia piirteitä kuin esimerkiksi maratonjuoksussa, että kun romahduksia tapahtuu, niitä tapahtuu sitten kertaheitolla kunnolla. Joo, kyllä. Seitsemäntenä on nyt totta. Anne-Mari. Siellä on toinen britti ohittanut hänet. Ja tässä on varmaan tämä 150 metrin nousu, mistä Tommi puhui. Ja sitten britti Damon on ohittanut Sandel Hyvärisen. Ja sitten siinä tulee aika monta naista. Rosa Degerte. Ja tässä tulee sitten Samitova Galkkina. Onko kaatunut nurin perään? Ei, kyllä tuossa vaan tuo kura lentää niin pahasti. Mutta voimakkaan näköistä on kyllä hollannin naisen meno. Mutta tuossa äskeisissä kuvissa näytti myös siltä, että Sandel Hyvärinen on siinä mielessä ongelmissa, että hänetkin on napattu kiinni. Yksi nainen mennyt ohi ja pari oli siinä jo aivan kintereillä. Eli juuri tällä hetkellä Anne-Mari on kympin joukossa. Mutta katsopas, Irlannin nainen, Cullen. Kyllä, sieltä vaan sisua löytyy Irlannistakin. Ja hän on saanut jälleen voimia ja on napannut toisen portugalilaisen kiinni. Eli Monteiro ja Augusto. Ei mene kaukana mitalit Sandel Hyväriseltä. Mutta nyt on kymmenentenä jo. Joo, kyllä, mutta ei tuossa vielä tarvitse hätäillä. Reilu 17 minuuttia on nyt lähetyslaukauksesta. 5 kilometriä. Kyllä. 3 kilometriä vielä. Katsotaan, kenellä kestää paukut sitten. Sandel tällä hetkellä 9. Herzog, Damon, Dean. Sandel.
kyllä tekee kovasti töitä Hilda Kipet myöskin. Ja kuten ilmeistä näkee, ei ole mitään herkkua hänellekään tämä, mutta... Ei ole, ja itse asiassa se ero, mikä hänellä tällä hetkellä on, niin se on nyt aika pitkään pysynyt samana. Totta. Se ei ole kasvanut eikä se ole juuri supistunutkaan. Odotetaan, kun saadaan seuraava laajempi kuva, niin nähdään, miten siellä mennään. Tämä tulee vähän kauempaa. Siellä näyttää ainakin Sami Tove Kalkkina ohittelevan jotakin. Hänen sijoituksensa oli siinä 15-20 välillä suurin piirtein. Missäs muut ovat? Nyt on tullut lisäeroa. Joo, näköjään. Irlannin nainen vielä edelleenkin kolmantena tuossa ja saa nähdä. Nyt on selkeästi jo helpompi ilme naisella päällä. Että. Kibet Augusto Kallen Monteiro. Siinä neljä kärjää. Katsokaa, kun ottaa niin sanotusti ulkokaarteessa. Siellä on helpompi juosta kuin tuossa aivan mutavellissä. Pitkän kierroksen Ilta Kibet tekee. Säästelee jalkojaan ja tossujaan juoksemalla tästä tuolla. Tästä näkee nyt tätä mutavellia. Mutta sieltä ulkoa hän kiertää. Ja totuuden nimissä täytyy sanoa, että tämä on maastojuoksu. Vähän vastaavaa kuin pari vuotta sitten oli Keniassa tämä maailmanmestaruusmaastot. Ja siellä kun niitä tuupertui näitä juoksijoita kesken kaiken. Niin... Monteiro on hoittanut Kallenin. Tämä oikeastaan rinta rinnan tulla. Ja kyllä nyt on muu porukka jo aika kaukana. Tässä on Morato espanjalainen. Joo, sitten. Anne-Mari on joutunut antamaan periksi kyllä. Herzog, Damon, Dean, sitten on Rosa sieltä. On askel lyhentynyt. Sandel Hyvärinen ja sieltä tulee jälleen muutama nälkäinen nainen. Yritän katsoa myös paljon majustamaamme Sami Tove Kalkkinaa. Sieltä tulee lapaset kädessä ja hänellä on kyllä ihan eri ilme kuin tuossa alussa. Joo, kyllä hän nyt taistelee. Siinä on Ruotsin edustaja Nilsson myöskin kuvissa. Taistelee joukkueensa puolesta nyt. Venäjällä on pieniä saumoja päästä mitalleille. Ida Nilsson muuten Yhdysvaltain yliopiston mestari sisällä 5000 metrin juoksussa 3000 metrin esteissä, ja 3000 metrin esteissä vuodet 2005. Mutta Kibet, hän menee omia menojaan, oikeastaan hänen juoksurytminsä ja tuo juoksutyylinsä on ollut pysynyt ihan samanlaisena koko ajan ja se tuntuu olevan tehokas. Nyt katsotaan, tässä on 5 sekuntia Augustoon ja Sandel Hyvärisellä 22 sekuntia kärkeen. Joko nyt on Kallen lyöty? Nyt on Kallen jäänyt jo Augustosta, Monteirosta sen verran, että taitaa se irlantilaiselta se pronssikin kadota tällä hetkellä. Monteiro on ottanut muutaman metrin eron. Näyttää siltä tosiaankin, että portugalilaiset ovat vahvoja tänään. Mitä tekee sitten Espanjan Rosa Maria Morato? On kyllä melkoisesti jäänyt tuosta kolmosesta ja nelosesta jo, että mitalien ulkopuolelle jää. Sandel Hyvärinen taistelee edelleen sitä kympin paikasta, mistä Tommi puhui. Siinä tuli Ranskan Duarte myöskin Sandel Hyvärisen takana. Ja tässä kärki. Ei tunnu missään, toteaa Hilda Kibet ja jatkaa kyllä menoa kohti Euroopan mestaruutta. No joo, ei tässä nyt vielä ole jaettu Euroopan mestaruutta. Kyllä tuo Portugalin Augusto tulee todella hyvällä askeleella tuolta takaa. Mutta eroa on kyllä tullut myös lisää. No, mutta kun kyse on Euroopan mestaruudesta, niin kyllä tässä vielä on kuitenkin matkaa jäljellä. Viimeinen kierros alkaa, 1500 metriä matkaa maaliin. Ja nyt katsotaan, se oli 5 sekuntia se ero hetki sitten.
Nyt se on 9 sekuntia Kibetin ja Auguston välillä. No joo, kyllä se näyttää nyt hyvinkin vahvasti hollantilaiselle menevän tämä homma. Riittääkö Auguston meno sitten hopeamitali? Montero on 6 sekunnin päässä ja Kallen, joka hetki sitten putosi Monterosta, on jälleen napannut hänet kiinni, on siinä sekunnin päässä. Toki tässä tämä ero näyttää kyllä vähän pitemmältä kuin sekunti, mutta katsotaan. Eli Kallen Morato, sitten Adrian Herzog, Dean Rosa Damon, siinä 9 kärki ja 37. Sander Hyvärinen on edelleen 10. tuossa. Tosin belgialainen jo hengittää niskaan. Kova on maasto, täytyy sanoa. Tässä niin sanotut kestävyysominaisuudet kyllä ratkaisevat totaalisesti. Kyllä, ja kuten Tommi myös totesi, että tuo rata menee koko ajan huonompaan kuntoon. Tähän kun lyödään tuollainen 10-20 kiloa lisää painoa, kun miehet tulevat, niin rata menee entistä heikompaan kuntoon. Miehet juoksevat kuitenkin sitten 10. Totta. Mutta onneksi ei tällä hetkellä sada vettä. Silloin tuo menisi kyllä nopeasti ihan velliksi. Ja nyt muuten on tilanne se, että Monterolla saattaa tulla tässä kiire. Hän siis tällä hetkellä, katsotaan nyt vielä, Kibet siis johtaa. Kibet tulee voittamaan, ja ei tule enää katkeamista. Ei, sitten tulee nuo 2 portugalilaista ja Kallen, mutta vähän aikaan ei ole saatu kunnon kuvaa, mikä siellä pronssi tai hopea pronssi kamppailussa on tilanne. Tässä Kibet edelleen ja kilometrin verran on matkaa maaliin. Sieltä tulee sitten Augusto. Hän siis 2. Monteiro 3. Mahtaakohan Monteiro saada kiinni? Kyllä nyt käy niin, että irlannin nainen jää mitalien ulkopuolelle. Mutta saako Monteiro vielä Auguston kiinni? Espanjan nainenkaan ei pysty enää tuolta nousemaan millään. Aika raskalla tyylillä Morato juoksee, mutta toistaiseksi menestyksekkäästi on 5. tällä hetkellä. Joo, ja seuraava portugalilainen tulee jo tässä. Rosa. Portugali johti ylivoimaisesti joukkuekilpailua. Ja Iso-Britannian naiset eivät silmiä hivelevällä tekniikalla juokse, mutta tehokkaasti. Ja vielä on 10. Sandel Hyvärinen, mutta 4 naista jo siinä kontissa niin sanotusti kiinni. Kyllä, mutta siinä on myös tuo belgialainen, joka nappasi Sandel Hyvärisen kiinni, ei kuitenkaan ole päässyt ohi. Ja siellä on sitten Sami Tova Galkina. Mielenkiintoista on se, että saako Augusto vielä Monteiron kiinni ja saadaan kunnon hopea mitalikirikamppailu tässä aikaiseksi. Nyt aletaan olla jo aika loppupuolella tätä kisaa. 26 minuuttia tuli täyteen juuri. Viime vuoden mestari oli Marta Dominguez. Ei ole mukana tänään täällä, mutta Julien Galard, Ranska, oli silloin 2. ja Rosa Maria Morato, Espanja 3. Eli Morato on ainoana tässä kärkiryhmässä viime vuoden kolmikosta. Ja tässä tulee 2. Jessica Augusto ja Inés Monteiro 3. Kallenne 4. Kyllä tuossa taitaa olla edelleen, jos ei mitään liukastumista tapahdu, liikaa. Liikaa matkaa Monterolla ottaa Augusto kiinni. Joo, kyllä se on tilanne nyt tämä, että mitalit on jaettu. Ja Adrian Herzog, hollantilainen, on nyt juossut Rosamari Moraton kiinni näissä kuvissa. No ei nyt ihan vielä, mutta siinä jo aika lähellä on hollantilainen. On ja Kibet laskettelee jo voitto mielessä maalialueelle. Ja tässähän ollaan naapurimaassa, että saattaa olla, että monta hollantilaistakin on lähtenyt katsomaan kisaa. Belgiahan on perinteinen kestävyysjuoksun maa. Sieltä löytyy monta huippua menneiltä vuosilta. No niin, ja sieltä tulee Hilda Kibet.
Ja kakkosena sitten Jessica Augusto ja Ines Monteiro, portugalilaiset kakkonen ja kolmonen, mutta tässä on ex-kenialainen Lorna Kiplagatin serkku, tyttö Hilda Kibet, joka tulee. Ja siellä katsokaan näitä naisia, jotka pitävät lippu siimaa tuossa, onko heillä korkokengät jalassa? On toki, mutta siellä voittaja. Näin käy ja tiukka on taistelu pronssista sitten ja kyllä siellä Iraltina on selkeästi jäljessä, että hopeaa pronssia Portugalille onneksi olkoon. Kibet, Augusto, Monteiro, Kalen. Näin Kalen maalissa, se oli neljäs. Ja nyt katsotaan sitten Annemarin lopullinen sijoitus sinne kympin joukkoon. Taitaa sittenkin Annemari vääntäytyä. Toki siinä oli neljä naista. Viimeksi aivan yhdessä läjässä. Siinä Morato viides. Rosa kuudes. Herzog kuudes. Sitten tulee Rosa. On seitsemäs. Kahdeksas tulee tässä britti. Britannian Dean. Sitten Damien. Ja tämä porukka viimeisenä on sitten. Katso muuten miten. Kyllä siinä kävi niin, että koko porukka kuokki. Joo. Sami Tova Kalkkinakin tuli otti sieltä takaa. Otti aikamoisen kirin tuohon loppuun. Näin on. Näin. 16 tänään Sandel Hyvärinen ja me menemme pienelle katkolle tässä vaiheessa. Tältä sinun uusi Porsche Boxster kuulostaa. Lähetä tekstiviesti Max numeroon 171